ProAquan painehuhtelulaitteen eli tekstiilipesurin imuletkun käsikahvassa on lukitus liipaisimelle. Eli kun lukitsen liipaisimen, niin silloin ei pysty liipaisimesta painamaan, jolloin ei tule vettä myöskään verhoilusuulakkeen suuttimeen. Nyt liipaisin on auki. Painan liipaisimesta, jolloin se syöttää vettä. Lukitsen liipaisimen painamalla tämän painikkeen alas, jolloin liipaisin ei liiku ja myöskään vettä ei tule suulakkeeseen.